Moi! Tämän videon aiheena on Coulombin voima ja voimien superpositio. Tähän mennessä olemme oppineet, että on olemassa kahta erilaista varausta, joita kutsumme positiiviseksi ja negatiiviseksi varaukseksi. Samanmerkkiset varaukset hylkivät toisiaan. Esimerkiksi näissä kahdessa kuvassa sauvat ovat varaukseltaan samanmerkkisiä. Erimerkkiset varaukset puolestaan vetävät toisiaan puoleensa, kuten tässä kuvassa havainnollistetaan. Varausten välinen voima on pitkän kantaman voima, jonka voimakkuus heikkenee varausten välisen etäisyyden kasvaessa, eli kun sauvojen välimatkaa pienennetään, tässä näin, ne vetävät toisiaan puoleensa entistä voimakkaammin. Tarkastellaan seuraavaksi, kuinka voimme ilmaista sähköisen voiman suuruuden ja suunnan matemaattisesti. Tarkastellaan seuraavaksi kahta varausta, Q1 ja Q2, joiden oletamme olevan pistemäisiä. Pistevarausten välisen voiman on kokemusperäisesti havaittu olevan suoraan verrannollinen varausten suuruuteen, tarkemmin sanottuna niiden tuloon, ja kääntäen verrannollinen niiden välisen etäisyyden neliöön. Tätä varausten välistä voimaa kutsutaan Coulombin voimaksi. Kirjoitetaan Coulombin voima seuraavaksi vektorimuodossa ja otetaan huomioon verrannollisuuskerroin. Varauksen Q2 varaukseen Q1 kohdistama voima voidaan kirjoittaa tämän lausekkeen mukaisesti. Voiman lausekkeessa esiintyvä R21-vektori on yksikkövektori, joka on varauksesta 2 varaukseen 1 osoittavan vektorin suuntainen. Vastaavasti varaus Q1 kohdistaa varaukseen Q2 voiman, jonka itseisarvo on yhtä suuri ja suunta vastakkainen. Coulombin voiman verrannollisuuskerroin on 1 jaettuna 4 pi epsilon nollalla, missä epsilon nolla on tyhjön permittiivisyys. Tyhjön permittiivisyyden lukuarvo on näytetty tässä, ja sen yksikkö on kulompi toiseen jaettuna metri toiseen newtonilla. Varmistutaan vielä, että Coulombin voiman lauseke toteuttaa kokemusperäisen havainnon siitä, että samanmerkkiset varaukset hylkivät toisiaan ja erimerkkiset vetävät toisiaan puoleensa. Mikäli varaukset ovat samanmerkkisiä, niiden tulo on positiivinen, eli varauksen 2 varaukseen 1 eli vasemmanpuoleiseen pistevaraukseen kohdistama voima on varauksesta 2 varaukseen 1 osoittavan vektorin suuntainen, eli osoittaa vasemmalla. Samanmerkkiset varaukset siis hylkivät toisiaan. Mikäli varaukset ovat erimerkkisiä, niiden tulo on negatiivinen. Eli voiman suunta on vastakkainen R21-vektorin suuntaan nähden, eli osoittaa oikealle. Erimerkkiset varaukset siis vetävät toisiaan puoleensa. Lopuksi haluan muistuttaa, että Coulombin voima noudattaa Newtonin kolmatta lakia, eli varauksen Q2, varauksen Q1 kohdistama voima on yhtä suuri, mutta suunnaltaan vastakkainen kuin varauksen Q1, varaukseen Q2 kohdistama voima. Tähän mennessä olemme tarkastelleet kuvassa esitettyä tilannetta, eli kahden pistevarauksen välistä voimaa. Kahden positiivisen varauksen välinen voima on repulsiivinen, eli hylkivä. Esimerkiksi varaukseen 1 kohdistuva voima osoittaa nyt varauksesta 2 poispäin. Tuodaan seuraavaksi systeemiin kolmas pistevaraus. Kun tuomme systeemiin kolmannen, tässä tapauksessa positiivisen varauksen, se kohdistaa kaikkiin muihin varauksiin voiman, jonka suuruus ja suunta saadaan pistevarauksien välisen Coulombin voiman lausekkeesta. Kuhunkin varaukseen kohdistuva kokonaisvoima saadaan laskettua yksittäisten pistevarausten aiheuttamien voimien superpositiona, eli niiden vektorisummana. Varauksen 1 kohdistuu sekä varauksen 2 että varauksen 3 aiheuttama hylkivä voima. Yksittäiset voimavektorit osoittavat suoraan poispäin voiman aiheuttavasta varauksesta, eli voima 1,2 tähän suuntaan ja voima 1,3 tähän suuntaan. Voimien vektorisumma, eli varauksen 1 kohdistuva kokonaisvoima, puolestaan osoittaa tänne. Vastaavasti voimme laskea muihin varauksiin Q2 ja Q3 kohdistuvat kokonaisvoimat, F2 ja F3. Tarkastellaan vielä esimerkkiä, jossa meillä on kolme pistevarausta, plus yhden mikrokulompin varaukset Q1 ja Q2 sekä miinus kolmen mikrokulompin varaus Q3. Oletamme varausten väliset etäisyydet tunnetuiksi ja valitsemme koordinaatiston niin, että varaus 3 sijaitsee x-akselilla ja varaukset 1 ja 2 y-akselilla. Lasketaan varaukseen 3 kohdistuva kokonaisvoima.
Piirretään seuraavaksi varaukseen 3 kohdistuvia voimia vastaavat vektorit, jotka siis osoittavat varausta 1 ja varausta 2 kohti. Merkitään voimavektoreiden ja x-aksin välistä kulmaa theetalla. Todetaan jo tässä vaiheessa, että voimien superpositiona saatava kokonaisvoimavektori osoittaa negatiivisen x-akselin suuntaan. Kirjoitetaan seuraavaksi varausten 1 ja 2 varaukseen 3 kohdistamat voimat erikseen Coulombin lain avulla. Huomataan, että varausten välinen etäisyys, joka on tässä tapauksessa sama kummallekin varaukselle, on esitetty Pythagoran lausetta käyttäen etäisyyksien D1 ja D2 avulla. Tässä näin. Koska kyseessä on vektori, olemme kirjoittaneet voiman X ja Y-komponentit erikseen ottaen huomioon systeemin geometrian. Varaukseen 3 kohdistuva kokonaisvoima saadaan laskemalla nämä yksittäiset voimat yhteen. Huomioidaan samalla, että varaukset 1 ja 2 ovat identtiset, joten merkitään molempia Q1. Näemme heti, että voimia summattaessa kokonaisvoiman Y-komponentti häviää. Tämänhän päättelimme jo geometrisestikin symmetria hyväksi käyttäen. Jäljelle jäävä X-komponentti saadaan laskettua, kun kulman theta kosini esitetään etäisyyksien D1 ja D2 avulla. Kun saatuun lausekkeeseen sijoitetaan numeroarvot, saadaan tulokseksi, että varaukseen 3 kohdistuva voima on suuruudeltaan 50 newtonia ja se osoittaa negatiivisen x-akselin suuntaan. Voimien superpositio pätee yleisesti useamman pistevarauksen systeemille. Jos tarkastelemme varaukseen 1 kohdistuvaa voimaa ja tuomme systeemiin kolmannen varauksen, voiman lausekkeeseen tulee lisätä vastaava termi. Jatketaan varausten lisäämistä. Varaukseen 1 kohdistuvan voiman lauseke voidaan aina kirjoittaa yksittäisten varausten aiheuttamien voimien summana. Tämä voidaan esittää yleisesti usean varauksen tapauksessa summalausekkeena, jossa indeksi i viittaa tarkasteltavaan varaukseen. Ja summaus tapahtuu kaikkien muiden varausten yli. Minkä tahansa pistevaraussysteemin tai varausjakauman pistevaraukseen kohdistama voima voidaan laskea näin. Käytännössä tämä on kuitenkin hyvin työlästä, jos varauksia on useita. Yhteenvetona voidaan todeta, että kahden pistevarauksen välinen voima saadaan Coulombin laista. Useamman pistevarauksen järjestelmässä Coulombin voima voidaan laskea superpositioperiaatteen mukaisesti. Useamman voiman yhteisvaikutus on siis voimien vektorisumma.